Tervetuloa kaikille täällä Pomomentin keppäin sitten osa 17. Tässä on vakuus on mustavitamma. Itsepäin ja ihan kiva uotella vähäksi. Sitten on Amanda. Laukka Mestari voittanut ykkössijan. Ihana tamma. Kohta vuoden. Sitten on Focus. Miniponitamma. Ihan ratsastamut. Pienikokoinen. Rubiini. Herkeä säikky. Vanskala vatsuhevostamma. Se on vuoden. Kisahevonen. Yksi. Sitten Domino kouluhevonen. Ja Esteheppa. Väivä. Ja ratsastaa saikkoja kierti. Sitten on Pipai. 2 vuotta laiskara kierti. Sitten on Vangia. Kierti laiskara ihan ratsastaa. Vähän pukitteleva, mutta se. Sitten on Veihive, joka on 2-vuotias. Risteytystamma ja ihan kiva ratsastaa ja keksii jekkuja. Tässä ei löydy, moikka!